nyt jäljessä. Kuitenkin Salo oli ensimmäisellä kolmanneksella nopeampi kuin Jarno Trulli, joka oli aamulla viidenneksi nopein. Ja nyt sitten Salo tulee jo parapuolikaan ihan kohta tuolta tuon Trullin takaa. Punainen Maranello Nori sieltä kiiltävä kylkisenä lentää, ei vielä näy kuvissa, mutta Salo tekee hirvittävästi työtä saadakseen itsensä tuonne kärkijoukkoon tänään mukaan. Ja sieltähän tulee, ei vielä tulee, katson selostuspisteen ja Noriin viidenneksi. Hyvä avaus Mika Salolta. Viidenneksi 1.24.018. Heti Öövainin perään, Öövain neljäntenä, Salo viides. Ja tämä olisi riemastuttava lähtöasetelma huomiseen kilpailuun. Trollilla turrataan sen paljon vaikeuksia, nyt se menee suoraan kaiteeseen. Kameramiehetkin veti maihin siellä veti takaa. Ja nimenomaan siellä oli kameroita roikkumassa tuossa aika paljon. Siellä tuli oikein nokkakolari, avoin rehti nokkakolari tuossa tilanteessa. Ja siellä on kuvaajien paras paikka, missä kuvaajat ottavat näitä huomenna aamun eri magasiineissa eri puolilla maailmalla julkaistavia kuvia.